Joo, no niin. Tässäpä sitä näytetään, miten oikeaoppisesti nuo tuhkat poistetaan leiviuunista. Imuroidaan tuolta kunnolla. Käydään kaikki läpi. Näin, sieltä ne lähtee. Siistiä hommaa. Ja tuota, tärkeähän tässä työvaiheessa on se, että ehdottomasti niin tämä imurin täytyy olla täällä ulkona. Siellä, koska jos käy niin, että imuri rikkoontuu, niin ei ole sitten täällä olohuoneen lattialla kaikki tuhkat. Näin, tämä tässä.